Moi, mä oon Joonatan Hilden ja meillä on tämmöinen projekti kuin informaatiomuotoilu.fi ja me ollaan tällä nyt tekemässä tämmöistä niin kuin hack lab henkistä reaaliaikaista koodausta tavallaan. Me yritetään visualisoida erinäistä kaupunkidataa. Ja mä oon graafinen suunnittelija ja tää Et se on sen kulman kautta, visualisointien kautta avoimeen dataan, että ilman avointa dataa ei vaan yksinkertaisesti ole mitään visualisointeja. Ja visualisoinnit on sitten, niin kuin, no tämähän on iso aihe nykyään ja se on valtavassa nousussa. Ja se varmaan niin kuin siinä eri tekijöitä, että on tullut niitä työkaluja lisää ihan viime vuosina. Avointa dataa alkaa myös olla ja sitten toisaalta niin kuin se, että on ehkä niin kuin tämä nuorempi suunnittelija sukupolvi osaa myös käyttää näitä työkaluja hyväkseen ihan eri tavalla. Se tavallaan niin kuin voisi sanoa, että graafinen suunnittelu, ja tokihan tätä tehdään myös tietojen käsittelyn puolella, että on eri suuntia, minne tullaan siihen, mutta ehkä jostain graafisen suunnittelun perspektiivistä, niin se alkaa olla se, että tämä niin kuin nykysukupolvi suunnittelijoita niin alkaa jossain määrin käyttää näitä digitaalisia työkaluja semmoisella tasolla, että suunnittelukin muuttuu digitaaliseksi ihan eri tavalla. Se ei ole vaan sitä, että me käytetään ikään kuin tietokoneita niin kuin käsin tekemisen jatkeena, vai oikeastaan se, että ohjelmoidaan jotain. Tuosta avoimen datan tilanteesta, niin sehän on valtavasti mennyt eteenpäin Suomessa nyt viime aikoina. Voisi sanoa, että se suorastaan näyttää varsin hyvältä. Mä en ole mikään niin kuin tämmöisen datan avaamisen ekspertti sillä tavalla ollenkaan, mutta sitä vaan huomaa, että siinä on vahva niin kuin tahto melkein kaikilla tasoilla avata dataa, että se on erittäin hienon näköistä niin verrattuna moniin muihin maihin. Että siellä voi heittää hieman piikkinä Ruotsiksi, että me katsottiin tässä, tai Ruotsiin, että me katsottiin tässä pari päivää sitten, että mikä se nyt on avoimen datan tilanne Ruotsissa, ja siinä huomattiin, että niin kuin, siinä oli tämmöinen vastaava kuin tämä Apps for Finland, vähän samantyyppinen, siinä oli 12 mobiiliapplikaatiota, jotta käyttää avointa dataa tehty Ruotsissa. Ja se, että siellä vaan niin kuin ilmeisesti on selkeä ongelma, että ei yksinkertaisesti ole avointa dataa tarpeeksi valtion toimesta tai muutenkaan. Mun nimi on Juha Huuskanen. Mä oon pitkään täällä Helsingissä tehnyt erilaisia monista tuolla, niin kuin kulttuuri- ja taidepuolella olen toiminut, mutta siellä kontekstissa ollut paljon niin kuin datan ja datan visualisoinnin ja aika paljon tämmöisen niin kuin avoimuuden tällaisen sosiaalisen median niin kuin alkuvaiheen ympärillä. Hienoa tällä hetkellä on se, että kun on pitkään sellaista, niin kuin, itse olen seurannut sitä niin kuin spekulaatioita, että mitä niin kuin uudet teknologiat ja netti ja tällainen ruohonjuuritason osallistuminen, että mitä siitä voisi niin kuin aiheutua yhteiskunnalle, niin nyt se jotenkin tuntuu, että spekulaatio on ohi. Että se on ihan hämmästyttävä määrä asioita tapahtuu juuri nyt ympäri maailmaa. Ja se on sellainen, että jotenkin se on niin kuin enemmänkin runsauden pula kuin se, että pitäisi miettiä, että onkohan jotain. Ja tietenkin sinänsä tässä on sitten samaan aikaan on tilanne se, että esim. Täällä Helsingissä niin resurssit ei ole mitenkään valtavat. Et toisaalta tuntuu siltä, että paljon enemmän vielä pitäisi satsata. Olen Juuso Koponen, informaatiomuotoilu.fi porukasta. Pidetään sen nimistä blogia, siitä tuo nimi. Taikissa tuntiopettajana opetan informaatiomuotoilukurssia ja kirjaa ollaan kirjoittamassa aiheesta sitten oman yrityksemme kautta. Teemme myös ihan kaupallisia toteutuksia aiheeseen liittyen. Kaikenlaista aiheen tiimoilta hääräämistä. Eli datavisualisointi on se niin kuin erityinen kiinnostuksen kohde meillä. Avoin data totta kai ylipäänsä kiinnostaa ja avoin data on usein se visualisoinnin lähtökohta, mitä käytetään silloin, kun visualisointia tuotetaan. Kiinnostus tähän on ollut kypsymässä varmaan reilu 10 vuotta, joskus ensimmäisen kerran. Niin vuonna 2000 muistan, että Edward Tuften kirjoihin tutustuin ensimmäisen kerran, jotka on tämän alan tietynlaisia raamattuja. Ja sitten vähitellen on ollut tilaisuus kasvattaa omaa osaamista ja
tekemistä sillä saralla ja nyt se alkaa lepäytyä. No ehkä ihan yksinkertaisesti se, että kuinka paljon tapahtuu tällä hetkellä. Eli skene on tosi vilkas, uusia toimijoita tulee jatkuvasti ja innostus on valtava. Mä oon itse ollut pelkästään tässä nyt ollaan helmikuun alussa, niin tämän vuoden aikana ollut 3-4 eri julkishallinnon organisaatiossa puhumassa tiedon visualisoinnin ja avoimen datan ihan uudesta. Eli organisaatiot ja toimijat on tosi vahvasti heräämässä tähän. Kauheasti on kiinnostusta, haluaa tehdä uusia asioita, innostusta ja suuret odotukset siihen, että mitkä tämän tulevaisuuden mahdollisuudet on. Se on tosi, tosi inspiroivaa. Enemmän kuin mikä yksittäinen konkreettinen asia, niin nimenomaan tämä kaikki pöhinä, mitä tämän ympärillä tällä hetkellä on. So, my name is Misha Knopek. I'm an artist and designer, and I come from the field of information visualization, which is about expressing numbers and information in a visual form, which is usually more accessible to people than just giving them a bunch of numbers. I've also had some kind of interested in politics and societal development, and these two fields are kind of coming together now as more and more government data is becoming available, easily accessible. So you can investigate what's happening in society through these numbers, and people like me can make them more accessible to people. Mä oon Tommi Kovala, graafinen suunnittelija. Viime ajat tehnyt enimmäkseen informaatiomuotoilua. Avoimen datan kanssa mä oon ollut tekemisissä nyt kanssa jonkun aikaa. Mä oon myös Wikipedia-aktiivi. Mä oon tällä hetkellä Suomen Wikimedian puheenjohtaja. Periaatteessa kaikki, mitä mä teen, tavalla tai toisella tuntuu viime aikoina päättyvän avoimen datan pariin, sen käyttöön tai sen sovelluksiin. Avoimessa datassa mun mielestä on hienoa se, että se mahdollistaa jokaiselle sen, että ne on aktiivisempia kansalaisia. Että ne tuntee enemmän siitä paikasta, missä ne asuu, että ei olla luulon, vaan ollaan tiedon varassa. Se hälventää ennakkoluuloa ja tekee ihmistä viisaampia. Ja tätä dataa on mun mielestä aika hienosti nyt saatavilla. Just HRin kautta voisi olla tietenkin enemmänkin, mutta mä tykkään kehityksestä tosi paljon, mihin suuntaan se on nyt mennyt. Ja just yksi haaste tässä ehkä on, että saataisiin tehtyä enemmän visualisointeja, että ihmiset innostuisivat visualisoimaan avointa dataa paremmin, koska silloin kun se on pelkkiä numeroita, se on hyvin vaikea laittaa oikeaan kontekstiin. Se on hyvin vaikea suhteuttaa sitä. Se on, tässä informaatiomuotoilussa siinä on samanlainen tehtävä graafikolla kuin toimittajalla ikään kuin. Että se vaatii usein sellaista penkomista ja paneutumista. Täytyy usein ruveta niin kuin semi-ekspertiksi ennen kuin voi käydä sen tiedon kimppuun ja ruveta visualisoimaan sitä.